Ja sit lähti. Terve! No niin, hyppäs. Oho, mitä hittoa? No niin, hyppää. Se kuva saa. Ja. Tämä herra aikoo hyppää. Ai kuka herra? Tämä Markus herra. Kielen näyttää vammainen. No sekin vähän. No niin, nyt vitun munamies. Sit Hyppää lähti. munamiehet. Terva! Olle! Vaikka jalka! Ai fani! No niin, nyt, Heitä se mulle, mä kuvaan teidät. nyt tää jäbä hyppää. Mistä ei oo? Hyppää. Hyppyy. Kato, sillä on kultainen korvarengas. Murtuko jalka? Matias, heitä se mulle, sit mä kuvaan sua kun sä hyppäät. Näin sitten. Heitä täällä nurmikolla. Käsi murtoo. Matias, miksi? Ja sit lähti.